No niin, taas sitä ollaan aamupuuron äärellä. Tää tulee eläohjelmaa telkkarista. Tuntuu olevan lintuja siellä. Keski-Euroopan maiden tapaan ovat sepelkyykkyt vähitellen levittäytyneet Suomessakin urbaaneille alueille. Toisin kuin maaseudulla, kaupunkien puistoissa ja pihamailla niitä ei metsästetä ja ne saavat lisääntyä rauhassa. Kun turhia paineita ei ole, ovat kaupunkikyyhkyt kesyyntyneet ja viihtyvät oikein mainiosti naapureina. Kuuluu telkkarin selostus samalla. Toinen uusi kaupunkitulokas on Kahlaihiin kuuluva äänekäs meriharakka. No kyllä vähän aika harakka on. Jos maa pysyy lumen alla sulana, pystyy se kairaamaan pitkällä nokallaan lumen alta kasvaa. Talven kylmyydestä on kulunut vain muutama viikko, kun jo toukokuun puolivälissä on Suomessa lähes hellettä. Luonto puhkeaa hetkessä kukkaan. Maistetaan. Rivitaloalueen vieressä solisee pieni puro, joka on täyttynyt lumen sulamisvesistä. Västäräkille se on mainio ruokapaikka. Lämmin vesi houkuttelee